No terve. Sinnehän se pötkähti nuriin. Mut muuten täällä nyt ollaan taas Savotta hommissa. Täällä on aika nättiä ja helppoa tehdä. Niin, eli tosiaan tuolta nyt tein Kallion viertä pitkin ajouran sieltä edelliseltä koivikkokuviolta, missä on ollut. Ja tässä on välissä on tämmönen vähän niinku aikamoinen turrekko. Tuota ei nyt lähdetä sen kummemmin selvittelemään. Kahtoo sen sitten myöhemmin. Ja nyt on tosiaan sitten siirtymässä tänne puolelle. Ja täällä on silleen kohtalaisen paljon mukavampi tehdä, eli käy vähän katsomassa. Tässä reunassa on vähän tämmöistä turreikkoa, mutta tuohon mihin nyt on siirtymässä. Eli tänne. Vois sanoa, että tässä nyt on jo silleen aika unelma tehdä. Eli nyt täällä ei ole enää sitä rissua oikeastaan yhtään pohjalla, mitä tarvitsisi kaataa. Tuolla edellisellä kuviollahan se otti ihan valtavasti aikaa, että se risujen kaataminen siitä eestä pois. Niin. Tätä nyt ajattelin lähteä työstämään. Ja tosiaan me en enää monta päivää täällä kerkeä olla, niin nyt pitää silleen siinäkin mielessä hyvä, että on tämmönen helppo, mistä on nopea tehdä. Nyt tästä polttopuuta tarvittaisiin, niin saisi edes vähän ajoiksi. Tuo nimittäin nyt meni tänä talvena aika heikolle tää polttopuun tekeminen. Tuolla oli sen verran hiasta siinä mielessä tehdä, kun se otti sen risun kaataminenkin siellä sitä aikaa. Ja sit siellä oli ohuempaa ja näin. Ja sit kun vielä tulin kippeeksi, tää on vielä sairastellut parikin otteeseen tässä välissä, niin ihan hirveästi en ole kerennyt mehässä tänä talvena olemaan. Niin kun mehtäpäivät on jäänyt tosi vähän. Sitä taas suunnittelin, että sitä kerkin jää, mutta voi. Niin nyt olisi vaan tarkoitus, että saataisiin sitten polttopuuta nyt sen verran kuitenkin, että jonkunlainen kuormetta kannattaa täältä ajattaa sitten tuonne Kesälahdelle. Ollaan täällä tosiaan äitin kotipaikalla Kitteen Juurikassa. Niin, täältä sitten. Näin. On se semmoista. Mutta tässä välissä kerkesi oikeastaan nyt, kun oli tätä taukoa ja sairastelua tässä välissä, niin lumet häviämään mehästä. Niin kuin näette, niin eipä teillä paljon ole enää. Helppo liikkuu ja pohja on nyt tämmönen, niin tässä on kyllä helppo liikkua. Tästä on helppo ajoakin nämä puut sitten poikki. Joo. Mutta mä otin nyt 353 käyttöön, tai itse asiassa jo edelliskerrallakin sahailin tällä aika aktiivisesti. Ja tässä on nyt tämä 15-tuumainen speedcatti, 1,3 milli. Niin. Täytyy sanoa, että tuo on kyllä hyvä. Siis teiltähän sieltä seuraajilta tuli vinkki, että laitan niin kuin 15-tuumainen laippa tuohon. Miehän sen sitten tuossa heräteostoksena tein ja asentelin paikoille, niin se on ihan totta. Niin kun tässä kun enemmän tekee, niin sitten ei sillä tarvii niin kuin kyyristyä niin. Eli se ei väsytä selkää samalla tavalla. Kyllä se vaan tuommoinen pienikin, niin minun mielestä auttaa siinä. Ja niinhän ne sanoo muutkin siellä, ketkä on sahannut. En oikeastaan mitään nyt semmoista niinku negatiivista tuossa vielä havainnut. Eli aika nopeasti tuon kanssa tottuu sit pyörittelemään ja muuten. Ja mennään sitten, jos on paksumpaakin puuta, niin aika kivaasti. Eli kiitos vaan vinkistä. Ja tosiaan tässä on myös vinkki, jos kuka käyttää niinku näitä nappeja, vaikka AirPodseja, missä on tää pikkusanka, niin tuolla kuulosuojaimien alla, niin kun itse tykkää vaikka äänikirjoja tai jotain podcastia kuunnella samalla, niin. Nää kun kääntää tälleen väärin perin tänne korvaan, eli sit täytyy laittaa vasen oikeeseen ja oikea vasempaan. Sä otat tän sangan tänne ylös ja tää jopa vähän niinku tukkee ja painaa. Se pysyy paremmin siellä paikallaan ja sitten tosiaan ei jää tämä, kun se sanka jos se tulee tähän alas, niin sit se monesti jää tuohon kuulosuojaan, käy painamaan sitä sankaa. Sitten se tulee korvasta pois ja se vähän painaa sinne. Semmonen vinkki, jos kuka nappeja käyttää korvissa. Pitäisikö mun rymmätä tuosta nyt nuo nurin vielä?
siihen vetää sen sitten junttura, eli sahan käreen tonne toiselle puolelle vähän laipan kärki. Se niin kuin läpi tuli, mutta en saanut nyt ihan vejettyä sitä pois. Josko se siitä, josko se siitä. Sen verran. Ei se yhtään. No, otetaan ekolla tuosta vierestä. Vesselillä vähän autetaan. Kyllä se siitä. Jos sitä nyt pystystä tuosta vähän sahata ensin. Se tuosta jää vähän puremaan, kun musta pitänyt ensin vähän sahata tuosta pystystä, vaan mie kahoin, että se olisi sen verran irti siitä, että kyllä se lähtee. Tommonen pikku ankkuri jäi. Yritin tätä isompaa varjella, että siihen saa. Hyvä. Kahtokes, kun transporteri on päässyt nyt Savotalle. Onko me kuvannutkaan, kun on ollut transporterilla nyt Savotalla? En tiedä. On mukava, kun linnut siukuttaa. Ja se piti iltapäiväksi vähän kirkastuukin. Ei tuu aika tommoista utuusta on. Lämmihän nyt on tehdä, hyvää tehdä, ei pidä valittaa. Nyt mulla on jymäkkä leipä silloin. Runsaasti täytettä. On muuten jännä tää YouTube ja etenkin niinku metsävideot ja metsurivideot, niin mä oon huomannut, tää on kattonut niinku muittenkin, ketkä nyt aiheeseen liittyviä videoita tekee, eikä oo niinku alan ammattilaisia, niin se on yleensä hirveän paljon näkyy sitä, en mä nyt sano, että minulla on nyt hirveästi, mutta ainahan se nyt joku eksyy, niin semmoista, että aina verrataan niin kuin ammattilaiseen, että miksi teet noin ja älä tee noin ja et osaa. Ja etenkin jos vaikka tuommoiset naiset, jotka moottorisahaa käyttää, niin niille näyttää tulevan aika runsaasti sitä. En tiedä mikä siinä on. Ja jopa semmoista vähän niin kuin aika hyökkäävää ja negatiivistakin. Ne on yleensä semmosia, veikkaisin, että vähän semmosia, ei nyt ihan nuoria miehiä. No voi olla nuoriakin osa, mutta miehiä joka tapauksessa. Mä en tiedä, kokeeko ne siinä jollain tavalla niin kuin omaa asemansa sitten uhatuksi tai miten. Musta se on ainakin hienoa katsoa, jos joku nainen moottorisahaa pyörittelee. Oli se nyt sitten minkä tasoinen sahaa ja hyvä, että vaikka ihan aloitteleekin. Niin ihan kukaan vaan, oli sitten nainen tai mies, niin jos joku aloittelee, niin ihan on se arvostettavaa. Mutta niin, siis kun miekään en ole mikään ammattilainen, enkä edes yritä olla. Eli mehän on ihan täysin tämmönen kotitarvemetsuri, metsänhoitaja. Täällä nyt aina välillä tulee sitten turraltu ja polttopuut nyt ainakin tulee itse tehtyä. Olemme joskus jonkun hankintahakkuikin tuommoisia ensiharvennusjuttuja tehnyt, mutta kyllä ne nyt on jäänyt sitten, kun muuta askaretta on enemmän, niin sellaiset pois. Mutta sen verran nyt vähintään, että ne polttopuut saisi sieltä aina, niin se olisi ihan hyvä. Eli ei ole todellakaan tarve mitään niin kuin esittää, että näin tehdään ja teen näin. Eli ei mitään opetusvideoita, vaan tämä nyt on tätä vlogia ja omaa tekemistä. Vähän niin kuin päiväkirjaa, että mitä milloinkin. Se on jotenkin sellainen aihe tuntuu olevan YouTubessa, että se herättää kyllä helposti keskustelua. Ja ehkä kuitenkin sen on huomannut, että niin kuin ihan ammattilaiset, niin ne on sellaisia, että ne monesti niin ei ole
semmosia kovia päteemään. Se on hyvin sellaista niinku, ne kannustaa ja antaa neuvoja. Sitten on varmaan vähän sellaiset ehkä sahaushommissa just semmoiset mökkisahurit, jotka on vähän YouTubesta kattonut ammattilaisten videoita, niin ne on sitten helposti ehkä silleen päteemisasenteella vähän enemmän, mutta mahtuuhan tuota. Aina kun kommenttia tullut, niin sehän nostaa vaan videon näkyvyyttä, ei siinäkään sen puoleen mitään, mutta semmoinen jännä havainto. Mutta joo, siis ei ollut tarkoitus edelleen. Arvostan kyllä kovasti aina kaikkia neuvoja ja vinkkejä. Ja YouTuben kautta on hyvin paljon saanut niin moniin juttuihin just vinkkejä ja tälle, että on saanut monia ongelmia ratkaistuun tai ainakin ehkä löytänyt jonkunlaista lankaa sitten, että miten. Nythän vähän näyttää ehkä siltä nimittäin, että taittaa kelirikko kerätä mennä ohi ennen kuin saa nuo puut ajettuun tuohon. Että minullahan oli silloin niin ennen talvia tai alkutalvesta talvella ajatus, että tämä pitää saada tässä vuotta tehtyä ennen kelirikkoja ajettuun nuo tuohon, että sitten jos hyvällä tuurilla saisi kyydin niille kesälahdelle ennen kuin kelirikko tullaan. Mutta nyt näyttää, että tuli niin vauhdilla tämä kevät, että kerki jää tosiaan kelirikko mennä ohi ennen kuin on puut edes tuossa tien varressa, niin eipä mitään, kaipa se ihan käypi sit silleenkin, paremmin melkein. Joo, mutta kiitoksia taas videon katselusta, niin pistäkää videolle peukkua, jos tykkäsitte, ja kanavaakin saa laittaa tilaukseen. Ei kun palaillaan tuossa. Morjes.